Katso, innovatiivinen yritys, joka mullistaa rakennusalan. Kehittämämme kappalemallinnusteknologia tulee mahdollistamaan täysin uudenlaiset toimintatavat rakennusalalle. Rakennusten monimuotoisuus ja useat muuttujat asettavat jatkuvia haasteita kohteiden tehokkaalle ja virheettömälle toteutukselle. Esimerkiksi suunnittelua ja tietoa jaetaan eri sidosryhmien välillä, jolloin ne altistuvat väärinkäsityksille. Perinteisillä ohjelmilla suunnittelu on hidasta ja vaatii ammattitaitoa. Kohteissa käytetään vain vähän vakioituja ratkaisuja, optimoitu määränlaskenta on jopa mahdotonta. Nämä asiat johtavat tilanteisiin, joissa tehokkuus laskee, kustannukset nousevat ja toteutus voi tapahtua virheellisten tietojen pohjalta. Katso ratkaisee nämä ongelmat. Kappalemallinnusteknologiamme toimii täysin automaattisesti rakennuksen pohjakuvasta. Kuvitelkaa prosessi, jossa yksinkertainen pohjakuva, jonka kuka tahansa voi piirtää älykkään käyttöliittymämme ansiosta, muuntuu sekunneissa yksityiskohtaiseksi kappalemalliksi. Tämä malli sisältää tarkat rakennustekniset kuvat sekä kaiken muun kohteen toteuttamiseen tarvittavan tiedon. Älykkäällä käyttöliittymällä piirtäminen ja muokkaaminen on suoraviivaista, eikä se vaadi erityistaitoja tai aikaa vieviä toimenpiteitä. Tämä vähentää merkittävästi virheitä, nopeuttaa suunnittelua ja tuo selkeää säästöä. Kiitos mielenkiinnostanne. Tule mukaan matkalle kohti tehokkaampaa ja kestävämpää rakennusalaa.